Haloja. Joo, kiva kun ootte täällä. Huomaan, että kädet vähän tärisee. Mä väitin, että se on nälkään liittyvä, mutta ehkä se on jännitystä. Sanon tähän vielä, Riikka ei tainnut mainita tosta, että tapahtuman jälkeen olisi tarkoitus jatkaa, mikä sen paikan nimi nyt olikaan? Joku olutkuppila tuossa muutaman kadun risteyksen päässä. Että jos täällä on sellaisia maratonareita, jotka jatkaa ihan loppuun asti, niin sitten mennään vielä juttelemaan ja tutustumaan sinne. Siitä ehkä tulee sitten lisätietoa. Mikä? Ölhus Oslo. Selvä. Joo. Psykedelia on käytetty tuhansia vuosia, mutta mä keskityn tässä luennossa nyt siihen, että miten psykedelia on lähestytty tieteen ja niin kuin ikään kuin länsimaisen maailmankuvan näkökulmasta. Ja ihan ensimmäiset tieteelliset raportit liittyen psykedeleihin alkoi ilmaantua tuossa 1800-luvun aikana, eli peyote-kaktukset tuli tutuiksi sitä kautta, että Etelä-Amerikassa muun muassa oli käytetty näitä erilaisissa seremonioissa. Ja sitten myös ayahuascasta alkoi tulla ensimmäisiä raportteja tällöin. Ja ensimmäinen syntetisoitu psykedeeli oli meskaliini, jonka syntetisoi kemisti Arthur Hefter vuonna 1897. Ja sitten tuossa niin 1900-luvun alussa psykedeeleihin oli jonkun verran joillain harvoilla tutkijoilla kiinnostusta, mutta ehkä semmoinen tietynlainen pyörä lähti pyörimään vuonna 1938, kun Albert Hofmann etsiessään erilaisia lääkeaineita, niin syntetisoi LSDn. Ja tämä oli niin kuin yksi monesta molekyylistä, joita Hofmann tohon aikaan syntetisoi. Ja tähän aikaan Hofmannin itsellään ei ollut itsellään vielä niin kuin mitään erityistä tuntumaa siitä, että olisi mitenkään kummallinen molekyyli, eikä hän myöskään päätynyt oman kehonsa kyseistä molekyyliä laittamaan. Mutta sitten 5 vuotta myöhemmin hänellä tuli ikään kuin tällainen jonkunlainen kutina, että lysergihapon 25. muoto olisi jollain tavalla spesiaali. Ja sitten hän syntetisoi sitä uudelleen, mutta ei kuitenkaan tietojen mukaan nauttinut sitä, vaan joko niin, että hän sai sitä spontaanisti ihonsa läpi omaan kehonsa, tai sitten niin, esimerkiksi tämä kemisti Nicholson esittänyt tällaisen teorian, että itse asiassa Hofmannilla olikin spontaani mystinen kokemus, jollaisista hän oli puhunut myös lapsuudensa yhteydessä, että hänellä pikkupoikana tuli metsäkävelyllä yhtäkkiä sellaisia kokemuksia, että rajat liukenee ja kaikki on kaunista ja yhtä. Mutta niin tai näin, joka tapauksessa tämä kokemus oli se sitten spontaani mystinen kokemus tai LSDn aiheuttama kokemus, niin voimisti Hofmannin kiinnostusta siitä, että on erikoinen molekyyli. Ja tämän seurauksena Hofmann päätti sitten tietoisesti nauttia hyvin pienen annoksen, koska tyypillisesti aineet ei vaikuta mikrogrammamäärissä. Hän otti 250 mikrogrammaa, jota pidetään hyvin konservatiivisena annoksena, kun yleensä puhutaan lääkeaineesta, mutta 250 mikrogrammaa LSDtä on huomattavan intensiivisen kokemuksen aiheuttava määrä. Ja Hofmannin kokemus oli monessa mielessä pelottava, mutta hän kuitenkin selviytyi läpi. Jossain vaiheessa oli myös joku tuttu lääkäri, joka kävi tsekkaamassa, että fysiologiset merkit ei viittaa siihen, että olisi mitään kuumottavaa käynnissä. Ja Hofmann sitten totesi, että tämä on hyvin kiinnostava juttu. Ja sitten Sandoz-lääketehdas, jonka palveluksessa Hofmann oli, niin sitten muutaman vuoden kuluessa alkoi lähettää LSDtä tutkimuskäyttöön erilaisille psykiatrisille laitoksille ympäri maailmaa. Ja alkuajatuksena tällaisen työhypoteesina oli, että psykedeelit aiheuttaa ikään kuin mallipsykoosin, eli täysin vastaavan tilan kuin spontaani psykoosi. Mutta sitten kun niitä alettiin tutkia enemmän, niin huomattiin, että on aika suppea käsitys psykedeelien vaikutuksesta. Ja sitten vuosien kuluessa alettiin hahmottaa, että erilaisia käyttötarkoituksia on esimerkiksi psykoterapiassa, alkoholismin hoidossa ja autismin ja luovuuden alueilla.
sitten samanaikaisesti kun tätä tutkimusta tehtiin ikään kuin hieman skarpimmalla otteella, niin sitten tiedustelupalvelu CIA myös MK Ultra-projektissaan syötti sitten psykedeelejä pahaa aavistamattomille uhreille, joita oli CIA:n omat agentit ja ihan tavalliset ihmiset, oli mielisairaalapotilaita ja prostituoituja ja heidän asiakkaitaan muun muassa, joita tutkittiin tällaisen yksisuuntaisen tai puoliläpäisevän peilin lävitse. Haluttiin tutkia, että miten ihmiset reagoi siihen, että heille annetaan salaa psykedeelejä. Nämä CIA:n kokeet tuli niin kuin laajempaan tietoisuuteen siinä vaiheessa, kun mä muistan, oliko se 2000-luvun alussa, kun nämä asiakirjat sitten tuli julkisuuteen. Ja 60-luvun edetessä, tai tämä oli kyllä alkanut jo 50-luvulla, mutta tämän beatnik-kulttuurin yhteydessä, mutta 60-luvun edetessä yhä enemmän psykedeelit alkoi levitä tutkimusympäristön ulkopuolelle. Ja sitten, koska tämä käyttö kytkeytyi sekä niin kuin erilaisiin kansalaisaktivismiliikkeisiin, muun muassa sodan vastaiseen liikkeeseen ja vallitsevien normien kyseenalaistukseen, niin tämä tietysti oli auktoriteettien näkökulmasta aika kuumottava, että nuorilla on joku tällainen yhdistävä juttu, joka näyttäytyy heille uhkaavana. Ja sitten tietysti myös se, että kun psykedeeleillä kuitenkin on myös potentiaalia aiheuttaa ongelmia, jos niitä otetaan kaoottisissa tilanteissa tai valmistautumatta tai muuten, niin tästä tuli tietysti paljon mediajulkisuutta. Ja sitten lopulta LSD päädyttiin kriminalisoimaan vuonna 1966. Ja kaikki muutkin psykedeelit, tai tällaiset niin kuin yleisesti tunnetut psykedeelit ainakin, niin kiellettiin sitten muutaman vuoden kuluessa. Ja sitten seurauksena myös tutkimusprojekteja alettiin ajaa alas. Tulee mieleen muun muassa James Fadiman, joka tutki LSD:n yhteyttä luovuuteen, niin heillä oli justiin tällainen tutkimusprojekti käynnissä ja heille tuli sitten kirje sinne, että nyt tutkimukset seis ja heti. Ja Fadiman sitten vaan totesi kollegoilleen, että me saatiin tämän kirje vasta huomenna. Ja toteutti vielä viimeisen päivän ajan tutkimusta, mutta sitten tieteellisestä näkökulmasta aika kyseenalaisin perustein, niin psykedeelitutkimus kiellettiin ikään kuin sillä verukkeella, että nämä on kammottavan vaarallisia aineita, vaikka todellisuudessa tutkimusolosuhteissa niin on ollut hyvin vähän mitään kovin suuria ongelmia. Myös toi Sidney Cohen, joka toteutti tosi paljon psykedeeliterapiaa lukemattomilla potilailla, niin totesi joskus, että näiden tutkimusten jälkeen niin oli jokunen ihminen, jotka valitteli tiettyjä pysyviä vaivoja psykedeelitutkimusten jälkeen, ja nämä henkilöt, jotka valitti näistä vaivoista, niin oli itse asiassa henkilöitä, jotka oli saanut placeboa. Millä ei ole tarkoitus kuitenkaan sanoa, ettei riskit olisi todellisia, mutta voidaan sanoa, että niitä on liioiteltu todella paljon. Ja noissa tutkimuksissa, joita toteutettiin ennen kriminalisointia 60-luvun puolivälin jälkeen, niin se ehdittiin hoitaa kymmeniä tuhansia ihmisiä. Vai olisiko ollut niin, että tuhansia ihmisiä kymmenissä tuhansissa eri sessioissa, nyt en ole ihan varma. Ja näiden tuolloin toteutettujen tutkimusten metodologia ei kuitenkaan ollut yhtä tiukkaa kuin tänä päivänä, ja sen takia, tai se on yksi syy, että tavallaan näitä samoja tutkimuksia joudutaan tekemään nyt uudestaan, koska nykyään vaatimukset siitä, että minkälaisella metodologialla toteutettuja tutkimuksia voidaan hyväksyä varteenotettavaksi tieteelliseksi todistusaineistoksi, niin kriteerit on niin kuin aiempaa tiukemmat. Tämä kriminalisointi johti siihen, että psykedeelit ikään kuin meni maan alle. Että underground-terapiaa tehtiin kuitenkin erilaisten terapeuttien toimesta, koska he oli jo nähnyt sen, että psykedeelit auttaa moniin sellaisiin vaivoihin, joihin välttämättä mitkään muut käytössä olevat menetelmät ainakaan osalla potilaista ei pure. Ja sitten tuossa 70-luvun puolivälin jälkeen tuo kemisti Alexander Shulgin päätyi syntetisoimaan MDMAta, joka oli ensimmäisen kerran syntetisoitu jo 1900-luvun alkupuolella, mutta silloin sen vaikutuksia ei noterattu oikeastaan ollenkaan. Ja sitten
MDMA:lla havaittiin huomattava terapeuttinen potentiaali, joka erosi silleen näistä klassisista psykedeleistä, että siinä missä klassiset psykedeelit aiheuttaa mystisiä kokemuksia ja henkilöt päätyy niin kuin paradoksien kanssa tekemisiin ja on aika niin kuin käsittämättömiä elämyksiä, niin MDMA enemmänkin niin kuin avasi tavallaan väylän käsitellä vaikeita emotionaalisia juttuja. Ja niin kuin MDMA hyödynnettiin myös yhdessä klassisten psykedeelien kanssa sillä ajatuksella, että tai niillä todettiin ikään kuin synergia, että MDMA myös helpotti niin kuin psykedeelikokemuksen käsittelyä. Mutta sitten syntyi myös tällainen niin kuin ihan oma MDMA-terapiakulttuuri. Ja tässä vaiheessa MDMA oli siis täysin laillinen aine, ja sitten se alkoi leviämään samalla tavalla oikeastaan kuin miten kävi LSDn kanssa, että se alkoi leviämään sen tutkimus- ja terapiakontekstin ulkopuolelle ihmisten keskuuteen niin kuin ominpäin käytettäväksi bilekulttuuriin. Ja tästä tuli myös paljon mediahuomiota. Oli esimerkiksi Jenkeissä oli semmoisia baareja, jossa ihan avoimesti myytiin MDMAta ja ihmiset käytti sitä tosi paljon. Ja sitten tässä oli tällainen herra nimeltä Rick Doblin, joka oli 70-luvun alussa käyttänyt psykedeelejä ominpäin ja todennut niissä terapeuttista potentiaalia ja koki niin kuin ikään kuin syntyneensä väärään aikaan siinä mielessä, että just kun hän kiinnostui tästä, että hän totesi, että hän haluaisi tehdä psykedeeliterapeutin uraa, niin sitten sitä tutkimusta ja terapiaa alettiinkin kieltämään. Ja Doblin oli sitten kuitenkin useita vuosia, tai näiden vuosien kuluessa 80-luvulle tultaessa, niin oli niin kuin pysynyt kärryillä tästä kyseisestä alueesta. Ja sitten oli myös niin kuin tekemisissä tämän MDMA underground-terapian kanssa. Ja oli aavistettavissa, että MDMAakin aiottiin kriminalisoida, jonka seurauksena Doblin yhteistyökumppaneineen alkoi keräämään laajamittaista aineistoa MDMAn terapeuttisen potentiaalin puolesta. Ja sitten lopulta, kun tuli se hetki, että ilmaistiin, että nyt MDMA ollaan kriminalisoimassa, niin sitten Doblin ja kumppanit esitti tämän tutkimusaineiston ja oli niin kuin huomattava määrä tutkijoita ja terapeutteja, jotka sitten oikeudenkäynnissä todisti siitä, että MDMAlla on terapeuttista potentiaalia. Ja myös tämä tuomari tässä kyseisessä jutussa päätyi suosittelemaan, että MDMA laitettaisiin Schedule 3-luokituksen alaiseksi, joka tarkoittaa sitä, että viihdekäyttö ei olisi laillista, mutta terapia- ja tutkimuskäyttö olisi laillista. Mutta kävi niin, että huolimatta DEAn oman tuomarin suosituksesta he päätyi sivuttamaan tämän suosituksen ja kriminalisoi MDMAn. Ja sitten Rick Doblin päätyi perustamaan MAPS, eli monitieteellinen psykedeelitutkimussäätiö, organisaation vuonna 1986, ja tarkoituksena oli juurikin ajaa MDMAn ja psykedeelien päätymistä laillisiksi terapialääkeaineiksi. Ja kannabis kuuluu myös tähän projektiin. Tämän kriminalisoinnin jälkeen, joka oli oikeastaan maailmanlaajuinen, niin kuitenkin Sveitsi, joka vähän kulkee ehkä poliittisesti omia polkujaan, eikä niin kuin kaikissa asioissa aivan niele näitä kansainvälisiä säädöksiä, esimerkiksi justiin huumepolitiikan suhteen, niin Sveitsissä oli kuitenkin erikoislupa tehdä MDMA- ja LSD-terapiaa 5 vuoden ajan. Ja sitten sielläkin lopulta päädyttiin kieltämään tämä. Tuossa tehtiin vielä jälkeenpäin semmoinen tutkimuspapru, jossa analysoitiin niin kuin ihmisten, jotka oli osallistunut tähän terapiaan, niin psykologista tilaa ja myönteiseltähän se vaikutti. No 90-luvun alussa sitten tohtori Rick Strassman päätti alkaa taistelemaan tietää läpi byrokratiaviidakon. Ja se oli todella vaikeaa, koska 20 vuoteen ei ollut mitään varsinaista ihmiskoehenkilöillä toteutettua psykedeelitutkimusta, mutta muistan tällaisen pienen kommentin jyväsen, että Strassman jossain vaiheessa niin kuin soitettuaan samaan virastoon ties kuinka monta kertaa saadakseen selvitettyä jotain todella pientä mitätöntä tekijää, jotta tutkimus saataisiin käyntiin, niin hän oli vaan niin jotenkin puuskahtanut tälle virastotyöntekijälle, että oikeasti, että mun pää hajoaa ja mun vaimo ei enää jaksa mua ja niin kuin oikeasti, että voiko tämä homma vaan lähteä käyntiin, koska hän oli motivoitunut tekemään tätä tutkimusta ja sitten se virastojen vaatima
vaatima työmäärä tuntui jotenkin aika kohtuuttomalta. Mutta tutkimus lähti käyntiin ja oli aika ongelmallinen monessa mielessä. Tässä tutkimuksessa siis käytettiin injektoituna DMT:tä koehenkilöille ja ajateltiin, että tällä tavalla se kokemus on lyhyempi ja sitten jotenkin helpommin käsiteltävissä. Ja sitten DMT:hän ei myöskään liittynyt semmoista negatiivista stigmaa, joka LSD:hen liittyy. Mutta ongelma oli, että osa tutkimushenkilöistä kävi läpi äärimmäisen omituisia ja rankkoja kokemuksia, sellaisia, että he on jossain operaatiopöydällä, jossa insektoidiavaruusoliot suorittaa heille kaikenlaisia kummallisia kokeita tai tulivat joidenkin kuumottavien avaruusolioiden raiskaamiksi tai vastaavaa. Ja Strassmanilla oli aika paljon ongelmia siinä, että miten suhtautua tähän, että pitäisikö vaan olettaa, että tämä on pelkkää mielikuvituksen tuotetta, ja jos näin oletetaan, niin pystytäänkö näiden ihmisten kokemuksia ikään kuin jäsentämään jotenkin järkevällä tavalla. Ja Strassman julkaisi tästä kirjan DMT The Spirit Molecule, jonka mikä mulle on jäänyt mieleen semmoisen loppuajatuksena oli se, että hän ei tullut mihinkään tulokseen siitä, että miten tähän asiaan olisi syytä suhtautua, mutta Strassman ei jatkanut DMT-tutkimuksia tämän jälkeen ja ehkä tälleen itsellä tulee mieleen, että ehkä kuitenkaan se injektoitu DMT ei ole se kaikista käyttökelpoisin psykedeelitutkimuskäyttö, mutta ovet oli tämän myötä kuitenkin auennut. Ja 90-luvun kuluessa pistettiin käyntiin myös tällainen Huasca Project, jonka tarkoituksena oli tutkia Etelä-Amerikassa ayahuasca-kirkkojen laillisesti käyttämää ayahuascaa, analysoida kemiallisesti näitä aineita ja myös psykologisesti arvioida ihmisiä, jotka osallistuu näihin. Ja yhdessä tutkimuksen osa-alueessa tosiaan verrattiin verrokkiryhmään yli 10 vuotta ayahuascaa juoneiden terveydentilaa ja todettiin, että oli poikkeuksellisen psykologisesti eheitä, hyvinvoivia yksilöitä. Ja monella näistä oli ollut ennen tähän ayahuasca-kirkkoon liittymistä, niin oli ollut päihdeongelmia ja sitten vaikea sanoa sinänsä, että missä määrin kyse on ollut tällaisesta uskonnollisesta yhteisöstä ja missä määrin kyse on ollut nimenomaisesti ayahuascasta. Ja olisi tosi kiinnostava nähdä tutkimuksia, jossa vertaillaan muilta osin vastaavia kirkkoja ja ayahuasca-kirkkoja heidän jäseniään, koska mun käsitys on kuitenkin, että uskonnolliseen yhteisön kuuluminen monilla ihmisillä niin edesauttaa psyykkistä hyvinvointia. Ja vuonna 1993 perustettiin The Hefter Institute Yhdysvaltoihin, jonka agenda on aika samanlainen kuin MAPSillä. Ehkä Hefterin ulosannista voi sanoa, että siinä missä tämä MAPSin puhemies Rick Doblin on aika rehellisesti kertonut omista kokemuksistaan ja on aika avoimen persoonallinen hahmo, niin Hefter on ehkä enemmän vähän semmoinen pukumies-tyyppinen organisaatio. Ja mun mielestä on tosi hienoa, että on tällaisia erilaisia tutkimussäätiöitä, jotka tulee pikkusen eri kulmasta, mutta joilla on kuitenkin samanlainen agenda. Ja sitten 1998 perustettiin Britteihin The Beckley Foundation tutkimussäätiö myöskin samojen asioiden ajamiseen. Eikö me aletaan 10 minuuttia suunnilleen aikataulusta myöhässä? Jotain semmoista. 2000-luvulle tultaessa niin toi MDMA ja traumaperäinen stressihäiriö, eli PTSD-tutkimusprojekti alkoi käynnistyä. Eli MAPS alkoi vihdoin sitten saamaan tutkimuslupia, ja tämä projekti alkoi etenemään, että pystytään oikeasti tekemään ihmiskoehenkilöille tutkimusta MDMAn tehosta. Ja tämä on siinä mielessä niin kuin jännä tilanne, että MDMAsta oli kuitenkin jo niin kuin 20 vuoden ajalta anekdotaalista aineistoa, joka ei ole niin kuin itsessään tieteellisesti, se ei ole niin kuin tieteellistä aineistoa, mutta sen pohjalta kuitenkin lukemattomat MDMA-terapian parissa toimineet ja myös sen hoitamat näki ihan selvästi sen, että se auttoi monista sellaisissa tapauksissa, joissa mikään muu hoitokeino ei ollut auttanut. Ja tämä oli aika kompurainen polku, että yksi tekijä, joka vaikeutti tämän tutkimuksen etenemistä, oli George Ricaurten tutkimus. Ricaurte on siis tehnyt 10 vuosien aikana useita
tutkimuksia, joiden tarkoituksena on ollut, mä näkisin, että ollut osoittaa MDMAn haitat. Eli tämä on ollut tavallaan silleen, että Jenkkien instanssit on halunnut tuottaa tutkimusta, joka osoittaa, että huumeet ovat yksiselitteisen pahoja. Ja erityisesti, kun mä mainitsin tässä diassa ainakin tämän hölynpölytutkimuksen, niin kyse oli siis siitä, että Ricaurte julkaisi tutkimuksen, jonka mukaan MDMA aiheuttaa massiivisia tuhoja pienilläkin annoksilla apinoissa. Ja Ricaurte kävi tämän jälkeen luennoimassa tästä asiasta useammassa paikassa, muun muassa Espanjassa, ainakin osittain tämän seurauksena, niin yksi MDMA-tutkimus keskeytettiin kokonaan, eikä se koskaan enää lähtenyt käyntiin. Ja sitten kävikin ilmi, että joku oli mokannut jossain vaiheessa, ja se tutkimuksessa käytetty aine ei ollutkaan MDMAta, vaan metamfetamiinia. Ja Ricaurte syytti tästä sitä aineen toimittanutta laboratoriota. He kiisti, että tämä ei ollut heidän vikansa. Mulle heräsi näistä jutuista tätä lukiessa, kun oli tavallaan tällaisia puheita siitä, että Ricaurten agenda on ikään kuin ollut tuottaa sellaista aineistoa, jota niin kuin valtio haluaakin huumeesta. Et heräsi kysymys, että voiko tässä olla oikeasti jotain tahallisuuttakin, mutta ehkä mä kuitenkin itse enemmän kallistun siihen, että on oikeasti ollut surullinen inhimillinen virhe. Ja Ricaurte veti takaisin tämän tutkimustuloksensa, mutta tuho oli jo tehty. Tietenkään tuollainen niin kuin tutkimuksen takaisin vetäminen ei ole ollenkaan samalla tavalla mediaseksikästä kuin se, että MDMA tuhoaa aivot. Ja sinänsä se keskustelu siitä, että missä määrin MDMA on neurotoksista, niin jatkuu. Ja mä näkisin, että siitä ei ole konklusiivista todistusaineistoa, että minkälaisesta potentiaalisista vahingoista on kyse. Et ilmeisesti MDMA on jossain määrin neurotoksisuutta, mutta kysymys kuuluu, että missä määrin se on korjautuvaa neurotoksisuutta. Mutta joka tapauksessa ne määrät, joita näissä tutkimuksissa käytetään, on niin pieniä ja ne hyödyt ihmisille, jotka on itsemurhan rajoilla traumajensa tai ahdistuksensa vuoksi, niin on huomattavan suuria. Ja tästä lähtökohdasta mä näkisin, että myös MAPS ajaa näitä tutkimuksia eteenpäin. Et suurin osa meillä käytetyistä lääkeaineista ei missään tapauksessa ole täysin turvallisia. Ja MAPSin visioissa on, että jos nämä tutkimukset etenee niin kuin on toivottu, niin MDMA saattaa olla laillinen terapialääke vuonna 2021, eli 6 vuoden kuluttua. Jos aiemmat merkit pitää paikkansa, niin on hyvin mahdollista, että tulee vielä kompurointia tässä matkalla, mutta ollaan jo oikeasti aika lähellä. Tämän vuoden lopussa ollaan siirtymässä 3. vaiheen tutkimukseen, eli tämä niin kuin lääkkeiden hyväksymisprosessi etenee niin, että ensin tehdään 1. vaiheessa terveillä koehenkilöillä tutkimusta, jonka tarkoituksena on selvittää sopivia annostuksia ja selvittää niin kuin aineiden mahdolliset sivuvaikutukset. 2. vaiheessa, jossa tällä hetkellä ollaan, niin tehdään 10 koehenkilöillä nimenomaan tähän tarkoitettuun vaivaan, eli tässä tapauksessa traumaperäiseen stressihäiriöön tutkimusta. Ja sitten kun 2. vaihe etenee hyvin, kuten tässä on nyt käynyt, tulokset on ollut hyviä, ei ollut mitään isoja ongelmia, kellään ei ole pärähtänyt mitään psykooseja päälle tai vastaavaa. Niin tämän vuoden lopussa tosiaan sitten edetään 3. vaiheeseen, joka on ikään kuin 2. vaihe, mutta suuremmassa mittakaavassa, eli 10 tutkimuspisteissä tehdään sitten sadoilla tai tuhansilla koehenkilöillä. Ja sitten tämän jälkeen periaatteessa on mahdollista, että MDMA on laillinen lääke. Ja sitten mulla on tällainen muistikuva, että Hefterin tyypit arvioisi samoin, että 2021 saattaisi olla psilosybiini laillista tiettyyn käyttötarkoitukseen. Et puhuttiin niin kuin ikään kuin MAPSin ja Hefterin välisestä ystävällismielisestä kilpailusta, että kumpi saa ensin laillistettua psykedeelin. Ja sitten missä mennään nytten? Viime vuonna MAPS sai ensimmäisen kerran lahjoituksen niin kuin julkisista varoista, eli Coloradon osavaltiolta $2 miljoonaa kannabistutkimukseen. Muistaakseni kyse oli siis traumaperäisen stressihäiriön hoitamisesta kannabiksen avulla. Eli pääosin nämä organisaatiot toimii sillä tavalla, että tutkimusta rahoitetaan yksityishenkilöiden vapaaehtoislahjoituksin. Ja tämä niin kuin internet-aika on sinänsä
auttanut tosi paljon Mapsin asiaa, että he tavoittaa nyt tosi helposti verrattuna siihen, millaista oli vaikka 90-luvulla, niin tosi helposti uusia ihmisiä, uusia lahjoittajia. Kannattaa harkita Mapsille ja vastaaville organisaatioille lahjoittamista, jos haluaa edesauttaa tämän tutkimuksen etenemistä. Ja joukkorahoitus on nyt tässä viimeisen ehkä vuoden aikana alkanut myös nousemaan tällaisen uutena mahdollisuutena. Että esimerkiksi Briteissä nyt professori David Nutt ja kollegansa Robin Carhart Hardis niin sai justiin joukkorahoituksen tutkimukseen, jossa on tarkoituksena selvittää LSDn vaikutuksia aivoihin, aivokuvantamismenetelmin. Ja he onnistu, se on mun mielestä vielä päivän tai pari se joukkorahoitusprojekti käynnissä, mutta he sai tuplana tänne, eli oliko se 70 000 euroa, kohan se olisi ollut euron muotoisena, tai jotain sinne päin kerättyä rahaa, ja tämän seurauksena he myös saa toteutettua, tai aikoo toteuttaa tällaisen ylimääräisen projektin tähän liittyen, eli tutkia luovuuden yhteyttä LSD:hen. Ilmeisesti tämän siis aivokuvantamisen menetelmin. Ja sitten on tosiaan käynnissä Norjassa Terry Krebsillä, joka pitää sitten seuraavaksi mun jälkeen tässä luennon, niin projekti Emma Sofia, jonka tarkoituksena on joukkorahoittaa MDMA:n ja psilosybiinin valmistusta tutkimuskäyttöön ja myös niin kuin erityislupakäyttöön. Eli jos lääkäri suostuu määräämään psykedeeliä tiettyyn vaivaan, esimerkiksi Hortonin oireyhtymään tai masennukseen, niin on mahdollista nyt jo, vaikka ei olekaan mitään lääkelupia kyseisille aineille, niin on mahdollista saada näitä lääkkeitä. Terry kertonee tästä sitten laajemmin tästä projektista. Ja tutkimusta on tällä hetkellä käynnissä ainakin Yhdysvalloissa, Kanadassa, Israelissa, Iso-Britanniassa, Sveitsissä, Uudessa-Seelannissa, Meksikossa ja Brasiliassa. Luultavasti muuallakin, en ihan kaikkia nippelitietoja jaksanut kaivaa, koska tuli muutenkin melkein hulluksi tätä hommaa tehdessäni. Psykedeelitutkimuksen tarkoituksen ei kuitenkaan pelkästään sairaiden hoitaminen, vaan aktivisti Bob Jessea lainatakseni tarkoituksena on terveiden ihmisten parantuminen, koska on todettu, että psykedeleistä on apua ihmisille, joille on mitään erityistä tiettyä vaivaa. Ehkä tässäkin yleisössä voi olla joku, joka on joskus jotain tämän suuntaista kokenut. Joo, tässä on nyt vähän tästä tylsää listausta, että minkälaisia tutkimuksia on julkaistu. Mikäs mun aika? Okei, on vielä muutama minsa ehkä. Mä en nyt oikeastaan näitä sen enempää jaarittele tässä, koska otetaan vähän takas ylimennyttä aloitusaikaa. Meillä on ihan loppujen lopuksi hyvin tuossa väliä aikataulu, että pidä ihan rauhassa. Joo. No joo, tästä tekee mieli mainita, että sen lisäksi, että psykedeelejä tutkitaan niin kuin ihmiskoehenkilöillä kliinisissä ympäristöissä, niin tässä on oikeastaan mun käsittääkseni kuitenkin sen kriminalisoinnin jälkeenkin koko sen ajan on tehty myös populaatiotutkimusta. Eli esimerkiksi on tehty tällaista tutkimusta, jonka mukaan psykedeelien käyttö korreloi vähentyneen rikosten uusimisen kanssa. Mä lueskelin sitä tutkimuspaprua ja mulle ei ihan käynyt selväksi, että onko kyse ihmisistä, jotka on niin kuin vapautumisen jälkeen alkanut käyttää psykedeelejä, mutta joka tapauksessa jonkunlainen tällainen korrelaatio näyttää olevan olemassa. Ja sitten esimerkiksi tutkitaan psykedeelien ja reseptorijärjestelmän toimintaa. Psykedeeleillä ylipäätään on ollut esimerkiksi serotoniinin roolin löytämisessä aika merkittävä rooli, jota ei kyllä mun käsittääkseni missään perusoppikirjoissa kauheasti huudella, mutta se LSDn samankaltaisuus serotoniinin kanssa on mun ymmärtääkseni ollut ihan olennainen tekijä siinä, että serotoniinijärjestelmän toiminta on ymmärretty. On myös havaittu, että psykedeeleillä ilmeisesti liittyen juurikin 5-HT2A-reseptoriagonismiin on tulehdusta lievittävä vaikutus, ja tämän on hypotesoitu liittyvän siihen, että psykedeelit auttaa masennukseen. Ja se ei ole varmastikaan ainoa tekijä, joka siinä vaikuttaa, mutta kun on tajuttu, että masennukseen kytkeytyy aivojen tulehdustila, niin sitten tästä voi vetää hieman johtopäätöksiä. Mun ymmärtääkseni tätä ei ole mitenkään osoitettu todeksi, että kyse olisi juuri tästä, mutta miksipä ei. Kiinnostavaa myös, että on tutkittu ayahuascan psykologisia vaikutuksia teini-ikäisiin ayahuasca-kirkon jäseniin, eli muistaakseni 15-19-vuotiaita eteläamerikkalaiseen ayahuasca-kirkko taisi olla União do Vegetaliin kuuluvien nuorten
nuorten psykologisia profiileja verrattiin niin kuin kirkkoon kuulumattomiin ja todettiin, että he painotti enemmän yhteisöllisyyttä. Monessa mielessä oli varsin samanlaisia, mutta toi jäi mun mieleen ainakin, että se yhteisöllisyyden painotus oli merkittävämpi. Ja jälleen kerran mun mielestä tässä olisi tosi kiinnostavaa nähdä sitä vertailua jonkun muun kirkon ja Ayahuasca-kirkon välillä, koska totta kai uskonnollisissa yhteisöissä kasvaneet painottaa yhteisöllisyyttä. Olisi myös kiinnostava nähdä, koska joka tapauksessa noissa Etelä-Amerikan Ayahuasca-kirkoissa laillisesti vanhempien omalla harkinnalla saadaan antaa ayahuascaa ja peyoten suhteen on mun ymmärtääkseni sama juttu alaikäisille. Olisi kiinnostava nähdä jotain tutkimusta, kun aina puhutaan tästä, että kehittyvät aivot ja psykoaktiivit ei sovi yhteen, niin olisi kiinnostava nähdä silleen jotain konkreettista dataa siitä, että miten tämä vaikuttaa. Että ainakaan näiden psykologisten testien mukaan ei ole havaittu mitään merkittävää, mutta tämä ei ole ollut kovinkaan syvällistä analyysiä. Tämä on semmoinen aihe, mistä todella mielellään näkisi paljon lisää tutkimusta. No tässä lopuksi mä haluaisin puhua vähän siitä, että mitä sä voit tehdä, jos tämä on sun mielestä tärkeä aihe. Mitä sä voit edistää psykedeelin päätymistä asemaan, jossa ne voi parhaiten palvella sekä yksilöitä että yhteiskuntaa. Ja yksi juttu on se, että perehdy asiaan laajasti, aktiivisesti. Lue kirjallisuutta, lue tutkimuksia, keskustele, kysele. Ja sitten kun näitä keskusteluja käy ihmisten kanssa, jotka ei tunne tätä aihepiiriä, niin on oikeasti syytä olla diplomaattinen, olla kuunteleva, olla empaattinen. Musta tuntuu, että siinä määrin kun kyse ei ole siitä, että väitellään vaan siksi, että halutaan olla oikeassa, niin tämä psykedeeli-asia ei kaipaa sitä, että ihmiset väkisin yrittää pakottaa jotain omia käsityksiään toisille. Tämä asia ei kaipaa sitä, että ihmisiä yritetään pakottaa perehtymään tutkimuksiin, jotka heitä ei kiinnosta. Että ikään kuin löytää niitä väyliä, jossa pystyy kommunikoimaan ihmisille sellaisella tavalla, joka on heille luontaista. Kylvää uteliaisuutta, kylvää siemeniä. Ja on myös syytä tiedostaa, että psykedeeleillä on sellaisia riskejä, jotka pääsääntöisesti on minimoitavissa oikeilla olosuhteilla, ottamalla huomioon sen, mitä on tekemässä, valmistautumalla. Mutta että jotkut, ehkä enemmän sitä kuulee vielä kannabiksen suhteen, että jengi jauhaa, että kannabis on täysin haitaton, täysin vaaraton. Se on ihan täyttä paskapuhetta. Mun mielestä se tekee tosi pahaa tämän asian uskottavuudelle. Mutta niin kuin Terry Krebs on maininnut, niin mun mielestä on myös syytä välttää turhaa alleviivausta sen suhteen, että on kiistanalainen tai tabuaihe. Koska tätä tutkimusta on kasvavissa määrin ja se tutkimuksen implikaatiot on mun nähdäkseni aika selkeitä. Nuo tutkimukset tietenkään ei ole, tai että skeptikot voi epäillä niin kauan, kun nämä ei ole vielä hyväksyttyjä lääkeaineita. Totta kai sen jälkeenkin voi epäillä kyllä niin kuin nykyisiäkin lääkeaineita ja niiden tehokkuutta kyseenalaistetaan, mutta mä näkisin, että tämän aihepiiriin liittyvä tutkimus on oikeasti tosi laadukasta. Sitten siitä, jos päätyy puhumaan psykedeeleistä jossain julkisessa tapahtumassa, niin on hyvä miettiä sitä omaa yleisöä. Puhuuko esimerkiksi lääkäreille, yleisölle, joka koostuu pelkästään lääkäreistä, puhuuko yleisölle, joka koostuu pelkästään satunnaisista ihmisistä. Esimerkiksi nyt tässä on kuitenkin yleisö, jonka mä oletan olevan jokseenkin informoitunut tämän aihepiirin suhteen, ja mä oon räätälöinyt sen mukaan tätä mun luentoa. Ja verkostoituminen on tosi tärkeää. Just sen takia tällaiset tapahtumat on mun mielestä tosi keskeisiä. Ei pelkästään tämän luentomateriaalin takia, vaan sen takia, että tapaatte muita ihmisiä, huomaatte, että on tosi paljon skarppeja ihmisiä, jotka on kiinnostuneet tästä aihepiiristä. Ihmisiä, jotka uskaltaa puhua tästä asiasta, ei pelkää leimatuksi tulemista tai mitä tahansa. Tai vaikka pelkäisikin, niin siitä huolimatta ottaa osaa tähän projektiin. Kannattaa harkita, että lähtee noihin ulkomaalaisiin psykedelikonferensseihin. Nyt on heinäkuun alussa Breaking Convention -tapahtuma Lontoossa, jonne on lähes täältäkin ihmisiä. Olen itse käynyt aikoinaan 2008 Baselissa, Sveitsissä World Psychedelic Forum-tapahtumassa, ja se oli todella hieno kokemus ja jotenkin syvensi sitä tunnetta siitä, että näiden kiinnostuksen kohteiden kanssa ei ole yksin. Ja sitten suosittelen myös järjestämään juttu. Jos tuntuu vaikka, että sun kotikaupungista puuttuu sellainen jengi, jonka kanssa voi keskustella tästä aiheesta, niin järkkää keskustelupiirejä. Jos tuntuu, että haluaisit nähdä vaikka psykedeliaiheisia dokumentteja Valkokankaalta, niin järjestä leffanäytös tai kuvaa oma dokumentti. Mitä tahansa. Kylvä siemeniä, herätä uteliaisuutta. Laadukasta informaatio ei ole koskaan liikaa.
Tai no ehkä jossain tilanteessa. Joskus kun tuntuu siltä, että tulva tulee liialliseksi, niin sitten tuntuu, että ei enää yhtään. Mutta sanoisin, että tämän asian suhteen niin kuin sitä laatumateriaalia etenkään suomen kielellä ei ole mitenkään äärimmäisen paljon. Ja kun usein aktivistit puhuu sellaisesta niin kuin aktivisti-burnoutista, että kun työskentelee jonkun asian muuttamiseksi vuosikausiin, niin jossain vaiheessa vaan tulee sellainen turhautuminen ja sellainen voimat loppu, että mä en jaksa, mikään ei muutu. Niin mun mielestä tämän asian suhteen on oikeasti hyvä olla vaan rauhallinen, luottavainen. Luottaa siihen, että nämä asiat muuttuu sillä, että niistä keskustellaan, sillä, että ihmiset on avoimia, sillä, että pyritään tekemään niin vilpitön tiedettä kuin osataan. Puhutaan avoimesti myös niiden tehtävien tutkimusten ongelmista. Pyydetään kriittisiltä tahoilta oikeasti niin kuin perspektiiviä siihen, että miten tämän tutkimuksen voisi toteuttaa mahdollisimman laadukkaasti. Et löytää sellainen vähäisimmän vastustuksen polku, että ei yritä muuttaa tätä asiaa meidän yhteiskunnassa niissä pisteissä, jossa sitä vastustusta tuntuu kaikista eniten. Poliittiset kannat muuttuu sen myötä, kun tavalliset ihmiset jalkautuu asioiden puolesta. Ja tietyllä tavalla mä näkisin, että tällainen psykedeeleihin liittyvä kaapista ulostulo on verrattavissa esimerkiksi seksuaalivähemmistöjen kaapista ulostuloon. Siinä mielessä, että ei ole mitään syytä odottaa, että jotkut ihmiset, joita se asia ei kosketa, tekisi niitä muutoksia ihmisten puolesta. Niin, rohkeasti, sinnikkäästi, sisukkaasti, luovasti, myötätuntoisesti eteenpäin. Tämä kuva on Alejandro Jodorowskin äärimmäisen visionäärisestä Holy Mountain -elokuvasta, joka on upein ja paskin elokuva, mitä mä oon nähnyt. Suosittelen ja en suosittele. Ja niin, mä oon tässä puhunut kaikenlaisista tutkimuksista, ja mä en ole jaksanut laittaa tähän mitään lähdeviitteitä, koska tätä materiaalia, josta mä ammensin, oli niin älyttömän paljon, mutta jokainen näistä jutuista, johon mä tämän luennon aikana viittasin, on kaivettavissa esiin, joten jos kiinnostaa lisätietoa jostain asiasta, niin saa tulla vetelemään hihasta tässä tapahtuman aikana tai milloin vaan, vaikka Facebookitsekin tai mailitse tai kuinka ikinä. Sitten tässä on vielä muutama suositeltava luettava. Juuri sain luettua tämän ensimmäisen, eli Tom Schroederin acid-testin, joka kertoo siis tästä Mapsin Rick Doblinin nuoruudesta, siitä miksi hän on päätynyt siihen pisteeseen, jossa hän on nyt tällä hetkellä psykedeelitutkimus- ja terapia-aktivistina. Ja kertoo myös tästä MDMA-terapeutti Michael Mithoferista, joka on siis keskeinen terapeutti tällä hetkellä käynnissä olevissa MDMA-tutkimuksissa. Ja sitten Ben Sessan Psychedelic Renaissance on semmoinen yleiskatsaus käynnissä olevaan psykedeelitutkimukseen. Aina vielä tuosta acid-test-kirjasta, että siinä myös kerrotaan tällaisen sotilas Nicholas Blackstonin elämäntarina, se kuinka hän traumatisoitui palveluksessa ollessaan ja kuinka hän sitten sen myötä tai lopulta MDMA-terapian myötä pystyi pääsemään käsiksi omiin traumoihinsa. Ja sitten James Fadimanin tällainen Psychedelic Explorer's Guide, joka on tarkoitettu ei pelkästään terapiakontekstissa luettavaksi, vaan ihmisille, jotka omin päin päättää tehdä psykedeellistä eksperimentaatiota. Hyvä, kattava kirja. Sitten tuossa on vielä pari artikkelia. Nuo linkit nyt tuossa lähinnä sitä ajatellen, että jos tästä tulee joku videotaltiointi, niin ihmiset voi sitten käydä kattelemassa sieltä. Tuolla Maps in Resources for Students-sivustolla on siis useita artikkeleita, jotka kertoo, että mikäli kiinnostaa tehdä oikeasti työtä, opiskella jotain alaa, joka voi auttaa psykedeeli-asian edistämistä, niin minkälaisia polkuja on tarjolla. Nyt tuli joku outo kierto mukaan tähän ääneen. Jaha, se loppui siihen. Kiitos. Hyvältä vaikuttaa. Toivon uskomattoman hienoa iltapäivää itse kullekin. Olisiko tästä vielä ollut kysymyksiä ihmisillä tai jotakin ajatuksia, mitä tämä olisi herättänyt? Voitaisiin ottaa nimittäin pieni ajatuskierros ja sen jälkeen pitää semmoinen 10 minuutin tauko. Ja tuolta saa siis mikrofonin sitten, joo, Juho että odotetaan mikrofonia ja kysymyksiä. Joo, siellä oli ainakin ensimmäinen. Hei kaikki. Mun nimi on Otso. Olisiko sulla antaa jotain vinkkejä, Henry, sellaiseen
sä puhuit empaattisuudesta siinä, että miten keskustella näistä asioista. Olisiko antaa jotain sellaista lähestymistapaa, millä nämä asiat ei aiheuta ihan niin jyrkkiä lähtökohtia? Miten mä niin kuin ylipäätään suhtaudun jotenkin ihmisten kohtaamiseen elämässä, niin tuntuu, että se toimii aika usein, että oikeasti kuuntelee riittävästi, jotta ymmärtää, että mistä kulmasta se toinen ihminen tulee, minkälaiset lähtökohdat silloin, mitä se painottaa, minkälaiset arvot silloin. Että tavallaan yrittää löytää semmoista kieltä, että sä voit tuntea sen toisen ihmisen kanssa sen niin kuin inhimillisen yhteyden. Että se kun musta tuntuu, että mä oon ainakin itse joutunut taistelemaan tosi paljon sen kanssa, että on niin kuin joutunut karsia pois sitä halua, ja joudun yhäkin karsia pois sitä halua olla oikeassa ja niin kuin osoittaa toiselle, että missä kohtaa sen ajatukset on pielessä. Se on totta kai tärkeä elementti, mutta mä näkisin, että se ensimmäinen lähtökohta oikeasti on se, että kohtaa sen ihmisen ihmisenä. Ja sen jälkeen lähtee niin kuin tunnustelemaan sitä, että minkä verran mä voin keskustella esimerkiksi jostain faktuaalisista kysymyksistä ihmisen kanssa. Ja niin kuin itse huomannut silleen, että sellaiset ihmiset, joiden mä oon olettanut vaikka olevan jonkun asian suhteen tosi dogmaattisia, niin joskus on tuntunut tosi hyvältä vaan niin kuin sivuuttaa. Että ei edes lähde sellaiseen keskusteluun, mistä tulee sellainen fiilis, että okei, että tämä ihminen ei ole varsinaisesti halukas keskustelemaan oikeasti, että hänellä on niin voimakas niin kuin pohja-ajatus siinä, että se ei luultavasti tule onnistua. Se on ollut tosi vapauttavaa niin kuin tajuta se, että kaikkien ihmisten kanssa ei tarvitse lähteä vääntää sellaisista asioista, joista ne ei halua keskustella. Miksi pitäisi? Kiitos. Joo, anna vaan. Sun vieressä. Pekka, niin onko jotain kiinnostavaa esimerkkiä, että minkä taustainen tai kaltainen ihminen sä oot päässyt semmoiseen hyvään yhteisymmärrykseen, että sä itsekin yllätyit, että vau, että tämän kaltainen ihminen pystyy pääsemään niin kuin vähän niin kuin samalla aallonpituudella ja oppimaan jotain uutta keskustelusta sun kanssa tästä aiheesta? No yksi on tietysti, että sukulaiset. Ei sen takia, että minkälaisia ihmisiä ne on, vaan sen takia, että ne on mun sukulaisia. Ja se on jossain vaiheessa tuntunut kammottavalta se ajatus, että mä keskustelisin näistä asioista mun sukulaisten kanssa. Ja sitten jossain vaiheessa mä vaan päätin, että mä en oikeasti kuuntele sitä pelkoa, koska mä en työskentele tässä vaan ainoastaan niin kuin, tai että mun tarkoitukseni ei ole ainoastaan se, että mun elämä pysyy miellyttävänä ja niin kuin turvallisena tuossa mielessä, vaan että mä oikeasti haluan avata tätä keskustelumahdollisuutta, luoda sellaista tilaa, että näistä jutuista pystyy keskustelemaan. Ja no ehkä sitten toinen on just voimakkaan uskonnolliset ihmiset, joiden suhteen mulla itselläkin on ollut niin kuin välillä perusteettomaksi osoittautuneita ennakkoluuloja. Et joku ihminen, josta on tullut sellainen käsitys, että tämä on tosi voimakkaasti siinä omassa narratiivissaan eikä ymmärrä mitään muuta, niin sitten kun mä oon vaan päättänyt, että mä en kuuntele tai anna tämän ennakkoluulon sanella sitä keskustelua, niin sitten onkin huomannut, että pystyy puhumaan. Samoin esimerkiksi joskus on, tämä ei liity pelkästään psykedeeleihin, mutta niin kuin mä myönnän, että mulla on esimerkiksi silleen tosi intensiivisen selkeästi päihdeongelmaisia ihmisiä kohtaan. Niin kuin, mun ei ole välttämättä aina kovin helppo suhtautua niihin, ja musta tuntuu, että se kytkeytyy myös siihen, että kun on omaa historiaa siitä, että on käyttänyt, ja nykyhetkeä siitä, että on käyttänyt laittomia päihteitä, niin on niin kuin halunnut tosi paljon välttää leimautumista tähän tiettyyn ryhmään. Mutta sitten onkin huomannut, kun juttelee sellaisten ihmisten kanssa, jonka on vaikka kategorisoinut vaan rapanisti, ja sitten keskustelee ja huomaa, että hitto, että siitä huolimatta, että se stereotyyppisesti toteuttaa jotain tietynlaisia rooleja, joita mä oon niin kuin olettanutkin sen toteuttavan, niin että siellä on myös samanlainen niin kuin herkkä ja utelias pieni lapsi sisällä kuin muissakin ihmisissä. Onko lisäkysymyksiä? Yes. Sä voit vaikka sitten Riikka sanoa, kun on vaikka kahden viimeisen tai viimeisen kysymyksen aikaa. Tuomas, moikka. Tämmöinen mua kiinnostaisi, että mikä on sun näkemys siinä, että tämmöiset psykedeelliset kokemukset ja niiden tekeminen, mikä se on se tavallaan se sun mielestä oikea käyttökonteksti? Onko se semmoinen, että kokeillaan kerran tai muutamia kertoja ja tavallaan opitaan siitä, vai käytetäänkö sitä säännöllisesti pidemmän aikaa? Kun mä olen törmännyt semmoiseen seurannut ihmisiä, mikä käy ayahuasca-seremonioissa, niin jollekin riittää se kerta tai pari, mutta sitten niin tiedän tyyppejä, mitkä on käynyt vaikka 10-15 vuotta niissä, ja jotenkin niin mun kokemus on se, että se kehitys on vähän stagnoitunut heissä, että siitä on tullut niin enemmänkin tämmöinen vaan tapa tai
niin kuin niissä seremonioissa on pakko käydä joka kuukausi tai pari viikon välein ja se jotenkin niin kuin, se ei vaan niin tunnu ottavan niin kuin loppua. Että mikä on sun näkemys? No siis mä tiedän ihmisiä, jotka on käynyt rock-konserteissa 10 vuosia ajan ja se tuntuu stagnatoituneen, että se on vaan semmoinen juttu, jota ne tekee. Ei, mä ymmärrän ton pointin kyllä, että se voi oikeasti olla niin. Tai siis James Fadiman käytti tällaista vertauskuvaa, että jos strippaa liian monta kertaa putkeen ilman, että integroi sitä kokemusta, niin se on vähän kuin ylivalottunut valokuva. Joka kerta kun strippaat, niin se valokuva valottuu enemmän ja olennaisia detaljeja jää pois. Eli ikään kuin, että ihmiset saattaa liiasta psykedelien käytöstä jäädä vähän sellaiseen hattaraiseen tilaan. Mutta mun mielestä sä myös itse vastasit siihen sun kysymykseen siinä mielessä, kun sä puhuit siitä, että eri ihmisillä toimii eri jutut. Musta on ihan päivän selvää, että jotkut ihmiset, jotka hyötyy psykedeleistä, niin hyötyy niistä yhden kokemuksen seurauksena koko elämästä. On ihmisiä, jotka on käyttänyt psykedeleitä 100 kertoja. Musta on ihan selvää myös, tai mulle näyttää siltä, että he hyötyy psykedeleistä. Mä en ehkä näe sitä hyödyllisyyttä siinä, että alkaa julistamaan sitä, että mikä on se yksi oikea tapa käyttää, mutta mä näen hyödyllisenä sen, että kommunikoida, että ikään kuin että meidän huumevalistus niin kuin lähtee siitä, että on olemassa riskejä, jotka on minimoitavissa. Ja niin kuin rauhallinen käyttöympäristö, se, että sä tiedät, mitä sä otat, se, että sulla on selvä intentio, se, että sulla on sellaista seuraa, jonka kanssa susta tuntuu turvalliselta, lisää sitä todennäköisyyttä, että sulla on niin kuin myönteinen, hyvä kokemus. Mutta minkä tahansa näistä tekijöistä, kaikkien näiden tekijöistä laiminlyöminen voi johtaa upeaseen kokemukseen. Mutta se on se, että mä en lähtisi suosittelemaan kellekään. No ylipäätään mä en koe, että psykedeelejä ei tarvitse suositella kauheasti kellekään, mutta mikäli ihmiset haluaa ottaa psykedeelejä, niin sit mun mielestä kannattaa suositella harkitsemaan niitä tekijöitä, joiden tämän niin kuin olemassa olevan aineiston, sekä niin kuin tieteellisen aineiston, terapia-anekdoottien, että myös shamanistisen kulttuurien perusteella voidaan sanoa vähentävän niitä riskejä. Voitaisiin ottaa vielä 1 tai 2 kysymystä tähän näin ja sitten pitää pieni tauko. Olisiko vielä jollakin kysyttävää? Moikka, mä oon Ville. Mulla ehkä enemmän sen kommentti vaan, että se on aina hyvä myös tiedostaa, että jotkut kokee käyttää psykedeleitä eikä välttämättä koe hyötyvänsä siitä. Niin se hyötykokemushan on aika subjektiivinen ja se on niin kuin hyvä ymmärtää itse puhuessa, että se on myös ihan hyväksyttävää, että joku ihminen ei tietynlaista hyötyä koe. Sitten mulla on vaan kommentti tähän keskusteluun, että miten keskustellaan ihmisten kanssa ja vaikutetaan. Niin musta on hyvin olennaista ymmärtää se, että me kaikki, siis kaikki ollaan kuitenkin käsittelemässä, että me halutaan hyvää lähtökohtaisesti muille ihmisille. Ja se, että minkälainen näkökulma meillä on siitä, että mikä tuottaa hyvää ja mikä on riski, niin se vaihtelee ja meidän tietomäärät vaihtelee, mutta kun keskustelee toisten ihmisten kanssa, niin siinä yleensä kuitenkin auttaa, että itsekin tuo esille sen, että me ollaan samassa veneessä siinä, että meillä on vain erilainen näkökulma siihen, että mikä on hyväksi ja millä jotain riskejä vähennetään, ja se auttaa siihen keskustelukulttuurin syntymiseen, ja se vähentää sitä vastakkainasettelua siinä tilanteessa. Joo, ehdottomasti. Mä en kyllä kannata yhtään sellaista natsailua sen suhteen myöskään, että mä määrittelisin tai saisin määritellä, että miksi ihmiset saa käyttää psykedeelejä. Ja mun mielestä on myös ihan ehdottoman selvää, että kaikkien ihmisten ei tarvii, kenenkään ei tarvii käyttää psykedeelejä. Ihmiset voi käyttää psykedeelejä, ja jos ne voi käyttää, niin tukekaamme toisiamme siinä, että ne tarpeettomat haitat minimoidaan. Onko vielä aikaa yhdelle? Otetaan vielä 1. Mietin tätä aspektia, onko sitä tutkimuksissa millä tavalla huomioitu, että kun puhutaan psykedeelien hyödyistä ja niistä saatavista hyödyistä, niin millä tavalla on, tai onko huomioitu sitä, että kuinka paljon se intentio, setting ja set tietysti vaikuttaa siihen kokemukseen, mikä siitä tulee, mutta että onko tehty tutkimuksia esimerkiksi, missä olisi pyritty karsimaan ennalta pois sellaiset ennakko-odotukset ja oletukset siitä, että mikä tulee olemaan tämän niin kuin tripin vaikutus ja että mahdollisimman semmoiselta puhtaalta pöydältä ilman ennakko-odotuksia annettaisiin sen kokemuksen tulee tapahtua. Joo, kyllähän 60-luvulla annettiin psykedeelejä ihmisille satunnaisissa olosuhteissa ja seuraukset oli satunnaisia. Mutta sen jälkeen vähän kontrolloidummissa ja fiksummissa joo, siis kyllähän on noita niin kuin on esimerkiksi niin kuin, tai mun ymmärtääkseni niin kuin MDMA ykkösvaiheen tutkimuksissa
on annettu niin kuin vain terveille koehenkilöille. Mä en tiedä mikä se, oikeastaan mä en muista lukeneeni, että mikä se niin kuin, onko siinä ollut semmoinen terapeuttinen settingi kuitenkin. Olisi mielenkiintoista tutkia. On myös puhuttu sellaisesta mahdollisuudesta, että mitä jos psykedeelejä antaisi nukutetuille ihmisille, mutta siinä on ongelmana se, että nukutusaineet on myös aivokemiaan vaikuttavia. Että on aika vaikea ennakoida sitä, että mitä tästä, mutta ehkä jossain vaiheessa sellaistakin tutkimusta tehdään. Mutta kyllä mä näkisin, että ilman, että sitä sen kummemmin tutkitaankaan, niin se on täysin selvää, että se intentio ja ne olosuhteet oikeasti vaikuttaa tosi paljon. Tai että sä voit kuvitella, että minkälainen trippi tulee, jos sä oot tosi luotettavan terapeutin kanssa tai jos sä oot jonkun CIA:n ammattikiduttajan seurassa hapoissa. Siellä Joo. on vielä yksi kommentti ilmeisesti, voidaan se vielä ottaa tähän. Joo, kiitos. Suomen unkarilainen Levente Moro on tutkinut ihmisten intentioita tai motivaatiota käyttää psykedeelejä ja on huomannut, että ne henkilöt, joilla on tällainen spirituaalinen tai hengellinen lähtökohta käyttää psykedeelejä, niin näyttää hyötyvän niistä eniten ja tämä näyttää suojaavan niitä niin sanottujen pahojen trippien ikäviltä vaikutuksilta, ei muuta. Joo, yksi pieni käytännön juttu, joka tuli mieleen, kun mä huomasin, että kameraa käänneltiin yleisöön päin. Siitä ei ollut mitään puhetta aiemmin, mutta jos täällä on yleisössä henkilöitä, jotka missään tapauksessa ei halua, että heidän kasvonsa päätyy esimerkiksi YouTubeen tulevaan videoon, niin saa käydä ilmoittamassa vaikka kuvaajille tai jollekin meistä tässä tapahtuman aikana. Joo, kiitos. Olisi kiva jatkaa vaikka 5 tuntia vielä tästä, mutta mennään tällä.